Hei, olen Santeri ja opiskelen ajoneuvotekniikkaa täällä Tampereen ammattikorkeakoulussa. Sieltä suuntaudun työkonetekniikkaan. Aikoinaan tuli pikkukossina päästyä vapaamatkaa valokuvausretkelle ja silloin oli vielä järjestelmäkameratkin, oli filmikameroita ja pääsin ekaa kertaa testaamaan semmoista kunnon kameraa. Sieltä jäi semmoinen pieni kipinä ja jossakin vaiheessa tuli ihtelee ensin pokkaria ja sitten vähän super zoom kameraa ja pikkuhiljaa siitä sitten mentiin järjestelmäkameroihin ja kun tuli Tampereelle ja pääsi tuonne ammattikorkeakouluun, niin formulatiimiin perustettiin mediapooli tai mediaosa-alue, jossa sitten vanha kaveri oli osa-aluepäällikkönä ja se myös sitten kuvailee ja kahtelee sitä hommaa alueelle. Laitetaan Facebook-julkaisuja, otetaan kuvia ja päivitetään sosiaalista mediaa yleensäkin. Ja, sitten otetaan videoita ja tehdään semmoista omaa YouTube-sarjaa. Sitä kautta on tarkoitus tuoda vähän lisää näkyvyyttä tiimille. Ja ajoneuvotekniikasta pääsee tekemään melkein mitä tahansa, ihan riippuen siitä, että kuinka paljon on mielikuvitusta. Et jos haluaa, niin kyllä tuolta pääsee vähän joka puolelle. Eikä se ole sidottu siihen, että nyt on pakko olla ajoneuvopuolella, jos tuolta valmistuu insinööriksi. Se antaa monipuoliset mahdollisuudet päästä töihin melkein mille tahansa.